Luemme toisen Pietarin kirjeen ensimmäisestä luvusta. Niin on nyt meille profeetallinen sana entistäkin lujempi, ja te teette hyvin, jos otatte siitä vaarin, niin kuin pimeässä paikassa loistavasta lampusta, kunnes päivä valkenee ja kointähti syttyy teidän sydämissänne. Ennen kaikkea teidän tulee tietää, ettei yksikään Raamatun profeetia ole kenenkään omin neuvoin selitettävissä. Sillä mitään profeetiaa ei ole koskaan tuotu esiin ihmisen tahdosta, vaan Pyhän Hengen johtamina ihmiset ovat puhuneet sen, minkä saivat Jumalalta. Raamattu on profeetallinen kirja, ja se ei siis ole syntynyt ihmisistä, ihmisten viisaudesta, vaan Jumalasta. Meillä ei ole oikeutta arvostella Jumalan sanaa, Raamattua, vaan päinvastoin Raamattu arvostelee meitä ja näyttää kuvan meistä. Keskeisin henkilö Raamatussa on Jeesus Kristus. Jeesuksesta kerrotaan hänen ennaltaolostaan kaiken luojana. Hänestä kerrotaan Vanhan testamentin esikuvissa ja profetioissa tulevana ja kärsivänä messiaana ja ihmisten vapahtajana. Kerrotaan etukäteen hänen ristin kuolemastaan ja myös ylösnousemuksestaan. Myös evankeliumit, Uusi testamentti ja apostolien kirjeet eri seurakunnille kertovat tapahtuneista ja tulevista asioista, sekä ilmestyskirja varsinaisesti paneutuu tulevaisuuden tapahtumiin. Vanha testamentti käsittelee laajasti juutalaisen kansan historiaa. Pelastus on juutalaisista, sillä Jeesushan syntyi juutalaiseksi tähän maailmaan. Mooseksen kirjojen Jumalan palvelusmenot ja uhrimenot osoittavat nekin esikuvin Kristukseen. Psalmit kertovat ennustuksia Jeesuksesta jopa niin tarkkaan, että ennustetaan Jeesuksen käsien ja jalkojen lävistäminen ristillä, ja että sotamiehet heittävät arpaa Jeesuksen puvusta ristiin naulitsemisen hetkellä. Tästä kertoo muun muassa psalmi 22. Monet Vanhan testamentin profeetalliset kirjat kertovat tulevasta Messiaan rauhan valtakunnasta ja uudesta ikuisesta Jumalan valtakunnasta uudistetun maan päällä. Ne kertoivat myös Jeesuksen ensimmäisen tulemisen Betlehemiin. Jumalan sana on siis erittäin varmaa, se ei horju koskaan, ei tulevaisuudessakaan. Jos Raamattua ei lueta, niin ei tiedetä oikeastaan mitään Jumalan maailmoista. Siksi on tärkeää lukea Jumalan sanaa. Raamatun oppi lopun ajoista, eli eskatologia, on tärkeää ymmärtää, koska muut opit nivoutuvat ja päätyvät juuri tähän oppiin lopun ajoista. Siinä Jumalan valtakunta tulee lopultakin nähtävällä tavalla. Sehän on meidänkin päämäärämme. Nyt tuo valtakunta on vasta sisäisesti meissä, jotka uskomme Jeesukseen Kristukseen. Eikä se Jeesuksen maan päällä olon aikanakaan vielä tullut nähtävällä tavalla. Maailmassa on toitotettu sitä, että tiedon ja sivistyksen kautta maailma muuttuu hyväksi, että tulee vapautta ja veljeyttä kansojen kesken, mutta sodat puhuvat aivan muuta. Langennut ihmiskunta ei muutu itsessään hyväksi. Niinpä jotkut filosofit julistavat, että elämällä ja kuolemalla ei olekaan mitään tarkoitusta. Tämä kaikki on vain lisännyt sitten toivottomuutta ihmisissä ja pelkoa. Siksi ainut toivo maailmalle ja yksilölle on se, että Jeesus palaa ja järjestää asiat kohdalleen. Hän tekeekin sen, mutta siihen menee vielä ainakin 7 vuotta, kun hän saapuu näkyvästi kuninkaana. Seurakunnan ylöstempaus taivaan hääjuhliin sen sijaan voi tapahtua minä hetkenä hyvänsä. Se on meille autuaalinen toivo ja lohdutus tämän ajan vaivojen keskellä. Jeesus lupaa pelastaa omansa tulevasta vihasta, Jumalan ja Karitsan vihasta, jonka katumaton maailma saa kokea.
Vain Raamatun ilmoitus lopun ajoista tuo tulevaisuuden ja toivon ihmisen sydämeen. Alkuseurakunta odotti Jeesuksen paluuta innokkaasti. Niin mekin. Vanhan testamentin ja Uuden testamentin eron lopun ajan profetioissa voimme nähdä siinä, että Vanha testamentti keskittyy Israeliin ennen seurakunnan aikaa ja seurakunnan ajan jälkeiseen aikaan. Uusi testamentti puolestaan keskittyy sekä seurakunnan tulevaisuuteen ja Israelin tulevaisuuteen. Uudessa testamentissakin tulevaisuuden näkymät paljastuvat vähitellen, ja ilmestyskirja on sitten erikoisesti tulevien tapahtumien oppikirja. Se on meille annettu lopun ajan tapahtumien ymmärtämiseksi. Kun Jeesuksen aikana juutalaiset eivät vielä olleet kokonaan hyljänneet Jeesusta Messiastaan, niin silloin julistettiin Jumalan valtakuntaa ja odotettiin tuota valtakuntaa. Niinpä Jeesuksenkin puheet lopun ajoista koskivat pääasiassa Israelin tulevaisuutta ja maan päällistä Jumalan valtakuntaa. Seurakunnasta, seurakuntaelämästä ja seurakunnan ylösotosta ennen vihan ja antikristuksen aikaa alkoivat sitten vasta apostolit selkeämmin kirjoittaa kirjeissään. Ennen kuin menemme tutkimaan varsinaisesti ilmestyskirjan sanomaa, meidän on huomioitava muutamia asioita. Ensinnäkin se, että Jumalalla on kaksi kansaa, joista hän huolehtii. Israel ja Uuden liiton seurakunta. Näiden kahden kohdalla Jumalan suunnitelmat ja ohjelmat ovat erilaiset. Israelissa sanotaan Aamoksen kirjan 3:2, ainoastaan teidät minä olen valinnut kaikista maan sukukunnista. Kaikki muut maat ovat siis pakana kansoja, joille on nyt tullut tämä evankeliumi, koska Israel hylkäsi Messiansa. Tosin on heidänkin joukossa muutamia, jotka uskovat Jeesukseen. Mutta heidän kansallinen valintansa ja Jeesuksen hylkääminen johti Israelin suureen kansalliseen onnettomuuteen. Niin kuin he itse sanoivat silloin, tulkoon hänen verensä meidän ja meidän lastemme päälle. Jeesus ennusti tuon kansan kohtalon ennen ristin kuolemaansa. Kun Jeesus tuli lähemmäksi ja näki kaupungin, hän itki sitä ja sanoi, jospa sinäkin tänä päivänä tietäisit, mikä tuo rauhan, mutta nyt se on sinun silmiltäsi salattu. Vielä tulevat sinun osaksesi päivät, jolloin vihollisesi saartavat sinut vallilla, piirittävät sinut ja ahdistavat sinua joka puolella. He kukistavat sinut maan tasalle ja surmaavat sinun lapsesi, eivätkä jätä sinun kiveä kiven päälle, koska et tuntenut etsikkoaikaasi. Kun jotkut puhuivat, kuinka kauniilla kivillä ja lahjaesineillä temppeli oli koristettu, Jeesus sanoi, päivät tulevat, jolloin tästä, mitä katselette, ei jää kiveä kiven päälle, vaan kaikki revitään maahan. Tietenkin Raamattu puhuu myös jumalattomien tulevasta tuomiosta. Totuus on se, että Jumala tuomitsee joka ainoan synnin. Jos ei ihminen hyväksy sitä tuomiota, mikä hänen puolestaan on suoritettu Golgatan ristillä, niin ihminen joutuu kadotustuomion alle. Siksi julistamme evankeliumia täällä ja maailman ääriin asti ja lähetämme lähetystyöntekijöitä. Se on erittäin tärkeää. Ja siinä on siunaus. Ei ainoastaan Vanhan testamentin puolella ollut profeettoja, vaan tietenkin myös Jeesus toimi profeetallisessa hengessä. Samoin esimerkiksi Johannes Kastaja, mutta myös apostolit kirjoittivat Pyhän Hengen vaikutuksesta profeetallista sanaa. Niinpä meillä on arvokas Jumalan sana luettavanamme ja saamme siitä profeetallista tietoa tulevaisuudesta. Apostoli Paavalin opetuskirjeistä voimme nähdä profeetallisen tulevaisuuden 4 päälinjaa. Ensimmäiseksi maailman moraalinen tila viimeisinä aikoina. Siitä kerrotaan 2 Timoteuskirjeen 3:3. Toiseksi seurakunnan ylöstempaus.
Siitä kirjoitetaan ensimmäisen tessalonikkalaiskirjeen 4. luvussa ja ensimmäisen korintolaiskirjeen 15. luvussa. Kolmanneksi Antikristuksen ilmestyminen, josta kerrotaan toisen tessalonikkalaiskirjeen 2. luvussa. Ja neljänneksi Israelin pelastuminen, koko jäännös pelastuu yhtenä päivänä. Siitä kerrotaan roomalaiskirjeen 11. luvussa ja 9. luvussa. Apostoli Pietari puolestaan ilmoittaa kirjeissään, että viimeisinä päivinä ilmestyy pilkkaajia, jotka eivät usko Herran tulemukseen. Lisäksi Pietari kirjoittaa profeetallisesti, että 1000-vuotisen rauhanvaltakunnan lopussa maa puhdistetaan tulella jumalattomien ihmisten tuomion päivänä. Myös apostoli Jaakob kertoo kirjeessään Herran tulemuksesta, samoin Juudas. Mutta erikoisesti Johannes, joka kirjoitti ilmestyskirjan, kertoo valtavan tietomäärän lopun ajan tapahtumista. Paavali, Pietari, Jaakob, Juudas ja Johannes, kaikki ovat puhuneet profeetallisista asioista. Raamattu puhuu pakanain ajoista ja se puhuu pakanain täydestä määrästä tai täydestä luvusta. Nämä ovat kaksi eri asiaa. Pakanain täysiluku, josta roomalaiskirjeen 11. luku kertoo, tarkoittaa pakanakansoista pelastuvien lukumäärää. Sitä määrää ei ole mainittu Raamatussa, se on kuitenkin ilmestyskirjan mukaan valtava määrä. Pakanain ajat puolestaan tarkoittaa pakanakansojen ylivaltaa niillä alueilla, jotka Jumala on luvannut Abrahamille ja hänen jälkeläisilleen eli israelaisille. Pakanakansat ovat tallanneet Jerusalemia ja niitä alueita jo siitä alkaen, kun Abrahamin jälkeläisiä vietiin pakkosiirtolaisuuteen Baabeliin. Mutta varsinaisesti pakanain aikojen katsotaan alkaneen silloin, kun juutalaisten ensimmäinen temppeli hävitettiin vuonna 586 ennen Kristusta. Pakanain ajat päättyvät puolestaan silloin, kun Jeesus palaa näkyvästi Jerusalemiin vihan ajan päätöksessä Harmagedonin sodan aikoihin. Pakanain aikojen päättyminen ajoitetaan ilmestyskirjan luvussa 19 Karitsan häiden jälkeiseen aikaan. Israelin viholliset eli antikristuksen armeijat tuhotaan tuolloin perusteellisesti. Ja Herra perustaa rauhan valtakuntansa tämän maan päälle. Silloin toteutuu meidän rukouksemme, tulkoon sinun valtakuntasi. Ja samalla toteutuu enkelien jouluyönä laulama sanoma, maassa rauha ihmisten kesken. Vielä on hyvä huomioida se, että pakanain aikojen päättyminen ei ole sama kuin seurakunta-aikakauden päättyminen. Nämä kolme asiaa, pakanain täysi luku, pakanain ajat ja seurakunta-ajan päättyminen, ovat kaikki eri asioita. On hyvä muistaa, että kun tutkimme pidemmälle Raamatun profeetallisia ilmoituksia, niin meidän pelastuksemme ja taivasosuutemme riippuu yksin omaan uskosta Jeesukseen, eikä siitä, miten saatamme tulkita lopun ajan profetioita. Mutta Jumala on toki antava ymmärrystä ja lisäävä meille tietoa, kun rukoillen tutkimme ilmestyskirjaa ja muitakin profeetallisia ilmoituksia. Edelleen on tärkeää huomata, että seurakunta-aika ja Jumalan valtakunta-aika ovat kaksi eri asiaa. Seurakunnan aikakausi, jota elämme nyt, on rajallinen ja se päättyy täällä maan päällä seurakunnan ylöstempaukseen. Sinä hetkenä me saamme kirkastetun ruumiin, ei enää sairauksia eikä kuolemaa. Jumalan valtakunta maan päällä sen sijaan on loppumaton. Vanhan testamentin profeetat puhuivat siitä esimerkiksi Danielin kirjan 7. luvussa näin. Mutta korkeimman pyhät saavat valtakunnan ja pitävät sen hallussaan ikuisesti, iankaikkisesta iankaikkiseen. Jeesus puhui siitä ja kuinka sinne päästään sisälle, esimerkiksi Nikodemuksen kanssa.
Tämä valtakunta alkaa näkyväisenä maan päällä, kun Jeesus saapuu näkyvästi Jerusalemiin ja tuhoaa vastustajansa, jotka ovat kokoontuneet niin sanottuun Harmagedonin taisteluun. Valtakunnan ajan alussa on niin sanottu kansojen tuomio, riippuen siitä, kuinka kansat ovat kohdelleet Israelin kansaa. Matteuksen evankeliumin luvut 24 ja 25 käsittelevät noita hetkiä, kun messiaaninen valtakunta alkaa. Jeesus istuu tuomarin istuimelle Jerusalemissa ja erottelee niin sanotut vuohikansat ja lammaskansat. Raamattuhan opettaa, että Jumala on sekä armon että tuomion Jumala. Kansojen tuomiossa on kyse silloin elossa olevien kansojen tuomiosta, siis kansojen, jotka elävät silloin, kun Jeesus saapuu seurakuntansa kanssa karitsan häistä maan päälle näkyvästi, siis ahdistuksen ajan päätöksessä. Tuomio tapahtuu tämän maan päällä. Tuomion paikkakin on ilmoitettu, se on Joosafatin laakso Israelissa. Tuo nimikin merkitsee Herra tuomitsee. Seurakunnan tuomio tapahtuu aikaisemmin taivaassa, kuten Paavali kirjoittaa toisen korintolaiskirjeen 5. luvussa. Sillä meidän kaikkien on tultava Kristuksen tuomioistuimen eteen, jotta kukin saisi sen mukaan, mitä hän ruumiissa ollessaan on tehnyt, hyvää tai pahaa, siis arvotonta. Tiedämme, että kaikki ihmiset ovat syntisiä. Jeesukseen uskova on kuitenkin siinä onnellisessa asemassa, että hänen syntinsä on jo tuomittu. Herra heitti hänen, siis Jeesuksen päälle, kaikkien meidän syntivelkamme, kirjoittaa Jesaja luvussa 53. Seuraukset tästä ovat valtavat. Niin ei nyt siis ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Jeesuksessa Kristuksessa ovat. Eli siis uskovat Jeesukseen syntiensä anteeksi antajana. No mikä se tämä Kristuksen tuomioistuin sitten on? No mehän olemme uskovina kutsuttuja johonkin palvelustehtävään itse kukin, voimiemme mukaan. Me saavumme palkkatuomiolle sinä ihmeellisenä päivänä, kun meidät noudetaan täältä. Kysymys ei ole synneistä, sillä nehän on pois pyyhitty karitsan verellä kerta kaikkiaan. Siellä ketään ei tuomita kadotukseen, vaan kaikki ovat päässeet perille karitsan häihin. Kysymys on uskossa ollessamme tehdyistä palvelutehtävistä, eritoten niiden laadusta ja uskollisuudesta. Onko tullut tehtyä hyvää vai arvotonta ja mistä motivaatiosta? Raamattu kertoo meille, että on mahdollista saada täysi palkka. Johannes kirjoittaa toisessa kirjeessään näin. Katsokaa, ettette menetä sitä, minkä me olemme työllämme saaneet aikaan, vaan saatte täyden palkan. Jumala on sitten luvannut erilaisia voittopalkintojakin palvelijoilleen. Jumala tuomitsee myös Israelin. Ahdistuksen aikana, Jaakobin ahdistuksen aikana Jumala tuomitsee Israelin. Israel on ollut todella uppiniskainen kansa. Israelin kolme pääsyntiä olivat nämä. Ensiksi he pitivät Jumalan halpana olemaan heidän kuninkaansa, ja he halusivat maallisen kuninkaan, kuten pakanakansatkin, ja halusivat täten matkia pakanakansoja. Toiseksi he kielsivät Jeesuksen messiaanisuuden. Kolmanneksi he vastustivat pyhää henkeä. Eli koko Jumalan kolminaisuutta he vastustivat. Ja Jumalan tuomiot ovat kovat Israelille. Mutta lopulta jäännös pelastuu kokonansa yhtenä päivänä. Me lähestymme taivaallista hääjuhlaa. Siksi olkaamme rohkeat ja turvallisella mielellä. Työ Herrassa ei ole turhaa. Seuraavassa jaksossa käsittelemme ilmestyskirjan pääjaotusta ja Jumalan maailmanjärjestyksen aikakausia. Lisäksi katsomme ilmestyskirjan seurakuntien
historiallista merkitystä.